Moikka Joonas. Moi. Tokmannilta tuli äsken tulos ja ylitti odotukset niin liikevaihdon kuin liikevoiton osalta. Joo. Mitä nostaisit tästä? Joo, Q2 oli erittäin vahva ja nimenomaan myynnillisesti. Että oikeastaan siitä myynnin vahvasta vedosta johtuen niin se tulos ylittää odotukset. Eli siellä on vertailukelpoinen liikevaihdon kasvu oli vahvat 5,3% Q2:lla. Se on oikein hyvä suoritus, kun huomioidaan se, että tuo vertailukausi oli viime vuoden Q2:lla myöskin erittäin vahva. Et silloin tämä vertailukelpoinen liikevaihto kasvoi peräti 7,7%. Eli todella hyvin meni. Kevätsesongissa on jälleen onnistuttu. Siellä on piha, puutarhakalusteet ja tämän tyyppiset tuotteet, niiden myynti mennyt varsin hyvin, ja niissä tuotteissa myös sitten private labelin osuus ehkä korostuu jonkin verran, joka sitten tukee myös myyntikatemarginaalia, joka myöskin parani hieman viime vuodesta. Aivan. No mitäs sitten näkymät? Yhtiö piti näkymät ennallaan. Joo, näkymät on ennallaan, eli tälle vuodellehan on ohjeistettu vertailukelpoista liikevaihdon lievää kasvua, liikevaihdon hyvää kasvua ja paranevaa kannattavuutta. Jos katsotaan, miten tämä kehitys nyt meni tässä H1, niin ollaan menty itse asiassa varsin hyvin sen ohjeistuksen mukaisesti. Eli siinä mielessä ei pitäisi olla mitään ihmeempää riskiä siitä, että ohjeistuksessa olisi niin kuin laskun varaa. Et varsin hyvin on mennyt ja näkymät on siinä mielessä hyvät.